Tai siis pistän Team Switchin. Nyt mä oon jonkun... Mä oon STFU Chantalin kanssa samassa squadissa. Nosta mut. Lähdetään... Mä menen Cement Factorille, sit mä menen katolle snipaa. No fog. Siellä dissaan se. Toimiko se no fog? Mulla toimii. No. Ihan ei fogitonta täällä. Miten Arti saa toimimaan? Mitkä ei toimi? Siis tää no fog. Sun muut. Kun sä ammuta se ohjelman välillä se ei toimi. Tai sä et saa painaa mitään näppäintä silloin kun sä otat sen nofok. Semmosenkin. Ei toimi. Ettekö se kyllä sieltä Nikonaattoralta, että miksi nää ei toimi nää haksit? Sulkeet haksit tulla, miksi ei toimi? Mikä tämmöset no fog. Jes, hopeamitalli.